Me ollaan hetken aikaa oltu sinne askeleen tukivaiheen ja pronaation kimpussa, mutta mennäänpä nyt pykälä eteenpäin ja lähdetään etenemään kohti askeleen työntövaihetta. Ja tätä varten siellä tarvit muun muassa hyvin ojentuvan lonkan ja nilkan, mikä pystyy menemään koukkuun. Nyt neljäntenä päivänä tehdäänpä tämmöinen nilkan liikkuvuusharjoitusta, oikeastaan ehkä vähän perinteisempi venyttely, mutta tehdään se pienen twistin kautta. Käy hakemassa itsellesi jonkinlainen koroke, palikka, laudanpätkä, paksu kirja, mikä on sen paksuinen kuin siellä haluat sen olevan. Ja tehdään pohjevenytys pienen mutkan kautta. Ei mennä semmoisella perinteisellä ajatuksella, vaan nyt mennään vähän eri kautta. Laitetaan se koroke tuohon lattialla meidän eteen. Sen jälkeen me laitetaan se meidän venytettävän jalan päkiä siihen korokkeen päälle. Ja tässähän me ollaan tämmöisessä perinteisessä pohjevenytysasennossa, jossa ehkä voidaan vähän nojata eteenpäin, että me saadaan sinne pohkeeseen vähän sitä lisää venytystä. Mutta nyt jos me mietitään, niin me tarvitaan nilkalta kykyä mennä koukkuun ja pohkeen venyä silloin, kun meidän lonkka on ojennuksessa. Joten otetaanpa tämä mukaan tähän venytykseen. Eli jalka menee korokkeen päälle. Sen jälkeen sinä voit ottaa askeleen siihen viereen ja vähän fiilistellä, että riittääkö tämä sinulle jo venytykseksi. Sinun korokkeen päällä oleva nilkka joutuu menemään isompaan kulmaan nyt tässä näin. Jos sinä pystyt olemaan tässä ja haluat tehokkaamman venytyksen sinne korokkeen päällä olevan jalkaan, niin astu pieni askel eteenpäin tuolla ja muista pitää sun taakse jäävä jalan kantapää siellä maassa. Eli me ohjataan tuolla korokkeella nyt sitä nilkkaa menemään enemmän koukkuun, jolloin se pohja joutuu venymään sieltä vähän enemmän. Pidä venytystä päällä puolisen minuuttia, minuutti, sen verran aika kun haluat ja hengittelet rauhassa siinä. Ja sen jälkeen teet toisella jalalla. Eli väkiä korokkeen päälle, astut taas ensin viereen. Jos tämä on ok, ota askel eteenpäin. Pidät kantapää kiinni tuolla maassa ja annat sen pohkeen akillekseen venyä siinä. Jos tämä ei riitä, ota isompi koroke tai ota pidempi askel tuonne eteenpäin. Samalla saat hyvän venytyksen tänne lonkan koukistajiin.